nyt raha pois paperin sisältä. Voin tehdä tänään semmoinen temppu. Tässä on, tähän saatte rahan paperin. Sitten näin laitetaan tämä kolikko tänne näin. Ja sitten laitat nämä tuohon. Sitten tämä tätä. Nyt. Ja sitten avataan tämä. Ja näytä vielä käsi, että siellä ei ole mitään. Toinen käsi vielä. Kummatkin kädet yhtä aikaa. Joo. Mutta onko se... Ei se kyllä tuolla. Joo, oli tällainen video.